ja valvot ja ne on kilpailijat. Tää lähtöluva ja katsotaan kuka nyt ottaa parhaimman lähden tuolta lähtee. Max Blomberg on toinen tuolta vasemmalta tai toisella lähden katsotaan. Kanapakalle siitä kun miten sitten pojulle ovat radat ja sen jälkeen saadaan yhdessä olisi paremmin se on käynyt pojulla valkoinen tuolla sanomiselle aika paljon miten sieltä käännetään. Onko tumma puhumaan 97 numeroa seulasta vai numero 10 tuo Max Blomberg vai onko sille joku toinen? Kyllä se on Karapakaleen näette tuolla tumman sinisen veneen, joka on seulilla ja onko niin, että sitten on Blomberg ihan tuolla vesivanassa, näin mennään. Ja kyllä siinä Jarno Vilmunen on sitten varmasti kolmantena tuolla seuraavana. Mutta Marikko Poiju kertoo meille paljon enemmän siitä, mutta ottamaan tulee Karapakaleen sieltä. Kääntää Kalliosaaren Pojulle, sitten mennään keltaiselle tekille. Ja kyllä tuo järjestys on Pakaleen Blombergin tuolla kohdalla. Nyt on kilva-ajoa siinä Joo, 74 ja kolmantena sitten on numero 8. Totti Kemppainen 33 rataa. Tottia ja on pahemmin käynyt pitää, kun pystytään tulemaan kotiin tuolta vesistä numero 96 siinä on. Eli Virtasen Roope on, joka joutuu antamaan peliä omalta osaltaan. Kolmantena siinä tuo järjestys. Roopetiltäni joutui jättämään tuon kilpailun kesken, siellä oli tappunut konestolle kesken sitä tuosta mennään Pakaleen, Blomberg, Vilmunen, sitten tulee seuraavana on numero 8, Totti Kemppainen on siinä neljäntenä, kolmantena Totti on sitten numero 9, Roope tuli 76 on Alisaari, 36, Marko Ultimaari, 99, Tino Seppänen ja ne noin kilpailijat saa lähtöluvan siihen, katsotaan kuka ottaa parhaimman lähden. Sieltä se on hankkeelle 33 toista lähtöluvan. Toinen lähtiä tuossa ulkoa päin. Max Blombergin ulkopuolinen ensimmäisen punaisen puolelle mennään omia ratoja. Pakaleen, Blomberg, Vilmunen, Kemppainen on tuo nelikko, mikä voidaan sisästä päin ja sitten nähdään, että tuo punalainen kääntöpoju on tuolla. Se on pojutti kun mä käännössä ensimmäisenä, niin mikä vene siitä tulee ulos, onko se sinivalkoinen? Kyllä se on sinivalkoinen. Karapakaleen, mikä tuo joukkoa siitä ensimmäisenä, sitten on Max Blomberg 10 siitä seuraavana. Ja katsotaan sitten, mikä tuo siitä järjestys on eteenpäin, että saadaan tässä Marikko Pojulla hienosti kiinni, niin sitten tuo numero on niin isoinen, että 30 sitten on näkyvyydessä, että pystytään ottaa. Tuolla on nyt Kalliosaaren punainen osa Pojusta tulee ottaa tarkasti, ettei käy vahinkoja siellä. Näin tulee Kara ihan omia aikoja ja tuonne vekille. Kyllä se on Max Blomberg ja Vilmunen sitten seuraavat, ketkä tuolta tulee. Karapakaleen 91 on Tino Seppälä ja Tinon jälkeen tuli Max Blomberg tuolta toinen. Seuraavana tulee kääntää noin. Sitten on 76 nousu. Eli Aleksi Saari on siinä tiukasti ja Jarno Vilmunen taistelee näin edellisellä kerralla, kun Aleksi Saari mennään opisessa kuulussa. Mutta kyllä se paikka on ollut koko ajan kolmas nelos paikassa taistelee. Aleksi Saarin numero on 76. Eli noin menee Karapakaleen. 7, Max Blomberg 10, ja sitten Aleksi Saari 76. Sen jälkeen
Numero 20 siinä on seuraavana nimittäin Saksavaaralla ja sitten on Rapen Tottikevainen 33 Saksavaaratiainen. Yhdessä Robert Tyssons tuo valkoinen siinä. Sitten Tino Seppälä 99 ja 36 on julkkaan. Nyt meillä on kaikki kilpailijat tuolta ajojärjestelmästä. Toinen Sara siinä ryhmistä 7. Yhtenä lennettiin. Punainen lippu ylhäällä välittömästi, mutta niin kuin näette, niin siellä kilpailija nousee kypärän minkäänlaista hätää. Nousee välittömästi ylös ja varoitetaan kassakilpailijoita, että minä hidastan. Ja menettely vaan niin, että se kierros, millä ollaan menossa, ajetaan hiljaa maaliin, kierretään ja tullaan varikkolaituun. Ja nyt toinen ja kakkonen Max Lundberg. Kolmas Jarno Vilmunen. Neljäs Totti-Kemppainen. Reilusti esiin vaan kaikki. Totti on mennyt. Saksavaaralla on 5. Saku Rautiainen 6. Aleksi Saari 7. Robert Tyssons 8. Tino Seppälä 9. Roope Virtanen 10. Virtaset on menneet. Joona Tikka 11. He on menneet. Ja Mats Lundmark 12. Mennään. Näin on GT30 palkittu, olkaa hyvä ja onneksi olkoon teille.